Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin Inferno Mindsien pariin. Ja kyllä, te saatatte nyt ihmetellä, että miten me on saanut tämän toimimaan, mitä ihmettä se on tehnyt, mitä ihmettä me on tehnyt ja miksi tämä toimii. Se toimii siksi, koska me on Minecraft 1.5.2, eli siis me otin sieltä launcherista hieman vanhemman version ja nyt tämä toimii. Olen yllättynyt ja iloinen, mutta et siis olisahan mun pitänyt ehkä olettaa, että se toimii nyt tälleen. Sitä me voisin ottaa pilvet pois päältä, katsotaan. Pilvet pois, koska ne häiritsee tätä paikkaa, tää leijuu pilvet just sillä korkeudella. Mutta me on päässyt pois tuolta ihan kauheasta paikasta, mihin me viimeksi kuolin, niin kuin johonkin tohon suunnilleen about, tuolta ylhäältä. Mulla on niin kuin nyt niin paljon tavaraa täällä. Minusta tuntuu, että mun pitää saada nämä heitetty johonkin turvaan ennen kuin mitään kauheata tapahtuu. Mä oon niinku ihan järkyttävä sitä poveekin. Punch 2, Power 1 ja Flame. Mä voisin ottaa tämän Punch 2 bovin, se on aika hyvä. Ja sitten täällä on just niinku kaikkea. Tää on just niinku, mulla on niin paljon tavaraa, että olisiko jopa parempi, jos mä laitan vaikka chestin tähän johonkin pystyyn ja laitan vaan sinne mun arvokkaimmat tavarat, koska mulla on niin paljon menetettävissä tällä hetkellä, että se ei olisi hauskaa. Mä laitan se tälleen tähän korkealle, että me näen sen joskus. Ja muuten, mulla ei näy skinni sen takia, koska tai ainakin me arvelisin, että koska se on tää vanhempi versio Minecraftista, niin se ei toimi sen takia. Tai sit vaan Minecraftin serverit on matalan tällä hetkellä. Sekin voi olla. Mutta mulla ei näy skinni. En tiedä, minkä takia. Mutta jos mä heitetään tänne nämä kaikki ylimääräiset miekat. Hetken, noihän on Feather Falling Boots, kun sellaiset päällä. Mulla on sellaiset toiset päällä. No sittenhän mä heitän sinne. Tomme voi heittää noin. Ruokaa me tarvii jonkun verran, ton kaku voi heittää tonne. Me otan vaikka nämä leivät mukaan. Tai oikeastaan me otan nämä pihvit mukaan. Ja nämä leivät. Pihvit ja leivät. Kana jää tonne. Ja just niinku yhden golden apple vaan ehkä tarvii. Emme tarvii enempää. Pikaksi tietysti tosiaan hyödyn. Tai jopa kaksin kappalein. Noin. Otetaan vaan tietyn verran palikoit mukaan, vaikka tosta vähän ja tosta vähän ja sit vaikka puolet noista. Noin, hyvä. Oh, hello. Mä en edes mene lähelle koska se ei oo hauskaa. Hihi. Okei. Mutta nyt ennen kuin me pystyn jatkamaan tältä alueelta, mikä on niinku se jatkamiskohta jossain niinku tuolla päin. Tää muuten on laginen tää alue. Me jopa huomaan tän, vaikka mulla on niinku aika tehokas kone, niin tää alue lagaa. Vaikka me tänne siis me nyt tallenna, mulla on aika hyvät asetukset, mutta tää silti lagaa. Wow. Se on vieläkin hengissä. Tää silti lagaa tää alue. Hetken, toi on eri. Eikä ollut. Pitäisköhän mun nyt vaan niinku juosta suoraan tonne jotenkin. Käydään hakemassa se. Niinku nokataan nää tästä vähän kauemmin. Kun se on tuolla ylhäällä. Niin jos me saisin vaikka kaivettua niinku tästä seinää pitkin jonkinlaisen reikin. Se olisi varmaankin. Oho, tehdään näin. Hetken, onks mulla torche yhtä? Ei, mut mulla on glowstone ja se on hyvä. Ja mehän voi tehdä torche. Niinku kaivetaan tän seinän sisään vaikka tälleen juttu itellemme. Tästä me päästään kätevästi tonne ton korkeudelle ja sitten me päästään ehkä jopa sinne hakemaan se villa sieltä. Me en oikeesti pahoillaan nyt siitä, me haluan pahoitella teille ihan virallisesti, kun Inferno Mindsi ei tullut niin pitkä aika. Me nyt käynnistein näitä mun vähän unohdettuja sarjoja tuolta viime kevään puolelta jopa. Inferno Mindsi tietysti on tullut vähän sen jälkeenkin, mutta ei paljon kyllä. Me on pahoillaan siitä, mutta me koetaan tehdä aktiivisesti videoita. Mulla ei ole nyt niin montaa sarjaa käynyt samaan aikaan, että voin aloittaa tämänkin vaikka tähän rinnalle taas tai jatkaa tätä. Tämähän on niin vanha sarja kuin me jaksan. Tämä on niinku jakso, olisikohan tämä jakso 17 vai 16? Jotain varmaan aika lähellä sitä, uskoisin. Mä en nimittäin muista kyllä yhtään. Tämä on taas ihan sama juttu kuin toi siinä viime rakennellaan Minecraft-jaksossa. Mä sanoin jakso 21, mutta se oli jakso 22 oikeesti. Me en muista ollenkaan. En sitten ollenkaan. Nyt mun pitää katsoa tarkasti, että mikä toi spawnerien etäisyys oikein on. Tai siis tietysti, mullahan on 2 enderpearlia. Mitä me oikein oottelen tässä? Onkohan me ihan tyhmä? Mun pitää tehdä vaan tähän tällainen maalitaulu. Mitä me ei voi missata.
Me en voi mitenkään missata tällaista maalitaulua. Jos me missaan tämän, niin me on oikeasti huonoin Ender Pearlien heittäjä koko maailmassa. Mutta me saatan kyllä hyvinkin ottaa sen titteli. Oho, taas. Oho, onneksi mä otin toisen hakun. Tätä me sitten meinaan hakkuu, voi aina olla useampi. Niin, siis mulla on kaksi Ender Pearlia. Tehdään vielä noin, ettei pahuutta spavna tänne. Toivottavasti minä vaan osun nimittäin tähän. Minun vähän pelottaa tämä. Mutta joo. Täällä mennään. Toivottavasti. Hoplaati, hoplaati, hoplaati. Ei! keltainen villa. Jotenkin yllättävästi Blazien ympäröimässä paikassa. Miten meidän ottaas yllättynyt laisinkaan? Nyt tää tulee olemaan hankalaa. Niin kun jos me osun sen tohon, niin me feilaan aika pahasti joten. No emme osunut siihen. Mut me jään tänne. Se oli yllättävän helppoa. Me ammuin vähän liian alas, mutta jos me se ampun liian ylös, niin se olisi osunut siihen se olisi osunut siihen juttuun, siihen lasiin. Ja sit me en olisi päässyt sieltä pois niinkään helposti. Missä se on oikein se? Hetkinen. Enää valoa. Se on tässä. Oh wow. Melkein nyt putosin tosta. Herregud. No, mennä nyt sinne. No ihmekös. Se oli yllättävän helppoa. En mä tajun, mitä tos on niin hankala. Tää on siis ilman Ederpörleihän toi olisi ollut melkein mahdotonta. keltainen villa. Nyt vaan pitäisi löytää Enderin chesti, että mä saisin sen nopeasti laitettua turvaan sinne. Tää on hyvä. Mä saatiin niinku... Kuinka monta villaa me ollaan saatu joku... Niinku, koska se yksi räjähti, niitä ei oo enää yhtään jäljellä. Nyt me tehdään tähän Oikeastaan ottakaa, mä otan tässä kuvan, että me muistan noi koordinaatit, jos me joskus... Vaikka kadotan ton, tai en muista enää missä tää paikka on, niin... Se ei olisi hyvä juttu. Mutta nyt tietysti olisi tavoitteena, tuolla olisi niin paljon luuttia tuolla alhaalla. Minun melkein kiinnostaisi mennä sinne, mutta sitten taas en tiedä laisinkaan, että se ei ole, tai se me, siis minä tiedän, että se ei ole laisinkaan hyvä vaihtoehto. Kaikista fiksuun olisi melkein yrittää palata sinne alkuun, ja sitten sieltä, minä just katsoin, että tosiaan ei olisi ollut ensi palikkaa. Ja sitten sieltä niin kun lähtee sen toiseen suuntaan, mutta... Me on periaatteessa nyt jo kyllä vähän liian kaukana tehdäkseni sen. Ja siis täällä on niin paljon luuttia. Kattokaa näitä chestien määrää. Siis tässä on varmaan 20 chestiä tässäkin näkyy tällä hetkellä. Ja jotenkin jos me pääsen tonne päälle ja sinne ei yksikään skeletoni nokkaa minua pois sieltä, niin... Tai no siis tietysti mehän voi vaan vetää sillan. Siltailu on mahtavaa, koska... Mä just sain tosta niin paljon sandstoneja tosta äskisestä, että ehkä mulla ei oo mitään ongelmaa, jos mä käytän vähän sen sitten. Tuo on niin paljon chestejä, minun tekisi mieli oikeesti, mutta kattokaa noin spavnerienkin määrä. Tää on varmaan yhtä paljon spavnereita kuin chestejä, ellei jopa enemmän. Joten se ei oo hyvä juttu. Ehkä meidän en vaan riskeeraa juttua. Ja menen niinku suoraan tonne ulkopuolelle tästä alueesta. Joo. Se olisi ehkä sellainen kuin fiksu video. Toivottavasti me oikeasti tallennan. Nyt me nimittäin on hyvin vihainen, jos me en tallenna. Koska toi onnistui niin hyvin, toi Enderpearl-temppuilu. Näin. Nyt me ollaan jo tässä puun kohdalla. Miks mun oikein? Mä voisin jo melkein mennä tästä alas, mutta onks mun ne Feather Falling Bootsit? On. Jos me menen tästä vaan alas, että me juoksen niinku pois tonne. Se vaikuttaa fiksulta vaihtoehdolta. Ja näin. Ja olemme paineet onnistuneesti tuolta pahuuden linnoituksesta. Mikä toi nyt olikaan? Oikeastaan toi oli kauhean paikkaa. Toi on Cave Spideri. Ei mennä sen lähelle. Ei hän. Se muuten on oikeastaan Cave Spideri. Mie katoin ensin nimittäin, että se ei ollut. Okei, no nyt mun kannattaa ehkä kuitenkin mennä tänne valoisalle alueelle ensin. Koska mä tykkään tästä valoisesta alueesta, koska siellä ei ole pahuutta. Miten kun mä menen vähän pimeämpää päin, niin tää on niinku...
Kaikki on niin ilkeitä ja halu tappaa minut heti. Tietysti sehän se idea kyllä siinä. Au! Aha, tässä muurin lähelläkin on siis tyyppejä. Muistutus numero 2, älä mene muurin lähelle. Siellä on pahuutta. Täällä on lisätä tuota paikkaa muuten. Oh god. No. Lapisi. Hetken, eikö lapispalikka tarvittu siihen Victorin monumenttiin kanssa? No, mun on parempi ottaa se nopeasti. Hyvä. Ai. Tää myrkky hidastaa minua oikeesti. No ihan ikävi tyyppi. Juoksenks me hitaammin? Onks myös toi slovi? Minus on slovi. Ihmekös, et me juoksena hitaasti. Onkohan me nyt jo lähden sitä alkupaikkaa? Tää on ainakin chesti. Tää on kyllä spawner. Noin me otan. Ne on niin arvokkaita, niitä ei voi jättää jälkeen. Toivottavasti tää onnistuu muuten. Mä niinku yritän kyllä vähän mahdollista tällä hetkellä. Tää on oikeastaan yritän se. Miten me... Tämähän on ihan helppoa. Tää on melkein helppoa. Me ehkä syön tän nyt tässä, et me en halua riskata taas mitään. Eikä mun pian mennä tonne. Mennäs tänne. Kasteja. Oh god. Oh no. Mitä tapahtuu? Kuinka monta näistä spawnereita täällä oikein olikaan? Minusta kuulostaa, että tuolla on aika paljon tuota pahuutta tuolla mun alapuolella. En ehkä halua mennä sinne. Tää alue on nyt suunnilleen turvassa. Kunhan me vaan hakkeudun näistä eroon. No. Ei se voisi kauemmas mennä. Noni. Tai siis täällähän on noita spidereita kyllä. Anna. Onko lisää? Tulkaa vaan nyt sit. Entäs siis? Siis jos mä olisin just mennyt tuon sillalle, mä olisin kuollut. No, mä oon aika tyytyväinen, että mä en mennyt sinne. Nyt tehdään ihan varmuuden vuoksi vaan näin. Goodbye, you little shits. I will not miss you. joo. Toi oli ainakin piristävä. En mä olettanutkaan, että mikä olisi niinku räjähtänyt mun jalkojen alla. Niinku. Se pistää spavnereita. Niinku, minkälainen ihminen pistää jo valmiiksi spavnereita tänne täyteen tällaisen kauhean alueen? Ja se vielä pistää räjäyksiä sun alle. Niinku, ai anteeksi, ei tää ollutkaan jo tarpeeksi hankala tää alue. Onneksi me on pysty väistämään niinku tolleen onnekkaasti noin molemmat melkein noista. Niinku, toi on minusta aika onnekasta. Tuppa nyt vaan. Jäitpä sansaa. Okei, no tästä ei ole takaisin enää tulemista. Me en kyllä oikein halus leikkiä ton kastin kanssa. Tuolla on laavaa. Mut me en tiedä laavalla mitään. Hetken. Do I see what is the next area? Oh god. Mä en oo mennä. No. Mitä? Minusta me en kyllä kuollut mihinkään. Olikohan siinä takaa mun? Olikohan siinä mun takaa noita? Siinä varmaankin oli. Voi köyhyyttä. Minusta tuntuu, että mietin tämän jakson tähän.
Minun alkaa taas härsyttää. Heti kun me kuolin tästä mapissa, muuttuu se niin kuin pää räjähtää. Joo. Ensi jaksossa me hankitaan ne mun tavarat takas ja me ehkä me toivottavasti löydän sinne paikkaa vielä jotenkin. Ehkä. Mut toivottavasti nautitte. Mie en ainakaan nauttinut yhtään. Mie en nautit tästä mapista enää yhtään, koska kaikki räjähtää ja kaikki haluaa tappaa minut. Tää ei oo enää kivaa. Mut joo, mulla on, eli siis muistakaa, mulla on nyt yksi villa täällä lisäksi vielä, koska se räjähti. Sitten valkoista mie en oo vielä käynyt hakemassa. Mie tiedän, missä se tosin on. Se on siellä aika alussa. Ja sit mie sain sen keltaisen äsken, joten se tekee, että mulla on yhteensä... Mulla on 6 villaa nyt, ja me ei tiedä, missä 7 se on. Se on jo melkein puolet. Ai niin, se lapispalikka, me menetin sen. Ei, mutta eihän siinä mene lapispalikka. Siinä menee tota kulta, timantti ja rautapalikka, jos mä oikein muistan. No ja, mutta kuitenkin, toivottavasti nautitte. Jos nautitte, niin olisin kiitollinen, jos tykkäätte tästä videosta, koska silloinhan se vaan näyttää, että te tykkäätte tästä mulle, ja tietysti tykkäykset auttaa minun tekemään aina enemmän videoita, koska motivaatio on vahva tässä. Mutta toivottavasti nautitte. Nähdään ensi kerralla ja näkemiin.